kattelemassa. Ollaan kattelemassa tässä näin, mutta ei ole live, ei ole live. Kattelemassa. Onks tää painaa niikossa? Ei oo. Kattelemassa kaiken näköistä täällä. Paljon Jukka palaa muuten maksaa. Kaiken näköistä täällä on kukkatalous. Putiikin nimikin on kaunis. Mätä V. Joo, paljon hinta. 4,90. Ei kiitos. Ei kiitos. Kato. Siinä. Fly trap. Mutta bonsai. No joo, mutta ei tässä kummasti jatketaan. Kasvien katselua näin kuvia.